Ei valotus riitä. Se... Voi ihan paska. Käsi tulee kipiäksi. Mä näen sen paljalla silmällä tossa. Tuossa. Nyt se, tämä koko kameran poikki kulkee. Ai jaa. Mihin se katosta? Eestä kas liikkuu tossa. Katsotaanpa, jos kääntäis sivuttain tän kameran. Onko se tuo? Tuolla se liikkuu. Perhana, miten mä saan se kuva? Miksei se näy tässä kamerassa? Siinä ei valotus riitä. Ei valotus riitä. Niin se ei kato, se ei tarpeeksi herkkä siinä kamerassa se. Mutta kun se näkyy välillä. Väläkkyy ihan missä sattuu. Se kulkee niinkö hetkessä hirviän matka. Tuolla vähän, mihin se meni? Onpa hankala. Lähetäänkö me liikkumaan? Niin... Lähetään vaan nähdään jäävyksiä. En mä jäävy, mä kato. Nyt mä sain sen tohon kameraan ja se liikkuu siinä. Otitko se niinkö Vilmille? Joo, se on videolla. Hyvä, katsotaanpa se. Joo, mulla on 2 nyt videopätkää. Kato, hirviä vauhtia. Ei tää voi totta. Ihan mahdotonta vauhtia. Se väläkkyy ja nyt taas niinku hetkessä niinku ihan kauhean matka. Ei voi olla totta. Alaspäin, ylöspäin, ylöspäin. Hirveitä harppauksia koko ajan. Nyt taas täyttä alas ja ylös. Ei tää voi olla totta. Alas, ylös. Nyt se väläkkyy ihan kunnolla kirkkaana. Ihan mahdotonta. Ei mitään vauhtia se liikkuu, ei tää voi olla totta. Ei satelliitit voi liikkua noin. Voi. Ne menee suoraan viivaan. Ne estetään. Ei hyvänen aika. Tuo sivuttain, niin ei vaan ylöspäin, ei. Siis se menee niin yli tämän kamera hetkessä. Niin mennään. Ihan mahdoton. Kato, aivan hirviä vauhtia. Itsekö olisi parempi kamera? Nyt se on jo tuolla. Mäkin näen tästä autoikkunasta. Näet? Näen. Tästä vähän yli puitten kattoo tuonne. Alkaa käytävässä. Ihan mahdotonta. Voi vitsikos kiikarit. Nyt mulla on käsi että. Ai että. Siis se poukkoilee tuossa ihan miten sattuu. Mikä hitto tuo voi olla?
Mihin se taas meni? No. Lähetään niin. Joo.